Me valittiin AI Foresight-kumppaniksi, koska olet tämmöinen nykyaikainen teknologiayritys, kenellä on tarjottu tämmöisiä digitaalisia palveluita tämmöiselle nykyaikaiselle firmalle. Ja molemmilla on samat tahtotilat parantaa virtausta työmaalla ja lisätä informaation kulkua. Aurosat hakee tästä yhteisöstä työn tuottavuuden parantamista ja läpimenoajan puolittamista. Me uskomme, että tällä yhteistyöllä tähän tullaan pääsemään. Wendy, näytä viimeisin kuva työmaalta. Tässä on viimeisin kuva työmaalta, otettu kello 9:10 ja 3 sekuntia UT. Image 1. Wendy, tee jatkuva tehtävä, jossa tunnin välein arkipäivisin tarkistat työmaan olosuhteet. Ja jos lämpötila laskee alle +5 celsiusasteen, lähetä siitä minulle hälytys. Olen luonut jatkuvan tehtävän, joka tarkistaa työmaan olosuhteet tunnin välein arkipäivisin. Jos lämpötila laskee alle +5 celsiusasteeseen, lähetän sinulle hälytyksen sähköpostitse. Tehtävä on nyt aktiivinen ja sen tunniste on 3. Kiitos, Wendy.